ketään ulkona? On kai liian kylmä. On pakko yrittää, Birdie. Birdie, meitä onnisti. Se on Tanskan Dogi Hampsteadista. Pongo, ole hiljaa. Tahdotko herättää koko naapuruston? Tulehan nyt, Pongo. Freddy, mennään. Tule jo! Joskus minä en kyllä ymmärrä sinua. Alahan tulla! Me menemme kotiin! Mitä nyt, Danny? Kuka soittaa? Se on Pongo. Regent Park. Hälytys kaikille koirille. Mistä on kysymys? Mitä se sanoo? Kerro, Danny! Kerro! Hetkinen. Katsos. Sepä vasta uutinen. Mikä, Danny? Mikä uutinen? 15 dalmatialaisen pentua. Viety. Ei. Ovatko soittaneet poliisille? Scotland Yardiin. Ihmiset yrittivät kaikkensa, nyt on meidän koirien vuoro. Hämy haukkuu. Suoritan hälytyksen.